Joo, ajattelin tällaista Megaforce energiajuomaa testata ainakin. Ja sit varmaan Monsteriakin, että minkälaisia nämäkin nyt sitten on, että nyt se nähdään. Ihan hyvin se lenteli ja aukesikin. Sitten vielä toisenlainen. Se oli kyllä melko paljon parempi. Että nyt kyllä se on toi 5/5 tuolle Monsterille, että kannattaa kyllä ostaa. Se ei maksanut paljon. Tähän se Monsteri nyt tippui ja hieno puhdas laskeutuminenhan sille tuli. Ja tölkkikin pysyi melko ehjänä. Ihan jepa. Sitten tänne tiputaan halvempi eli Megaforce. Kauhea kusikaari oli. Se meni ihan lyttyyn se tölkki, aivan paska. Ei kannata ostaa. Jonne ei juoma.